No niin, pitkästä aikaa YouTubessa on vähän taukoa. Mulla on ollut sellaisia hetkiä, en ole jaksanut esimerkiksi tehdä TikTok-livejä ja Instagram-livejä. Niin tervetuloa YouTuben pariin videoon. Elikkä mä saan tämmösen ihanan lampun. Kiitos äidille, joka piristi mua ihan hirveesti. Tämmönen lamppu. Ja sitten on ollut reissussa, ollut Espoossa, Turussa, vähän ollut hirveä kiireinen ja niin edelleen. Mutta alan taas tekemään noita YouTube-videoita, TikTok-videoita, like-sovelluksvideoita, kaikkia. Ja näet like-sovellun YouTubena kaikkialle kanaviin. Myös postauksia kyllä. Ja sitten naisten huoneelle special naisten Facebookissa naisten huone, naisten Oulu special. Tämmöisen, missä mä saan hirveästi niinku positiivisia asioita, mikä niinku piristää päivää ja niin edelleen. TikTokissa on saanut hirveästi kehuja. On ollut sellaisia kiusia, mutta en välitä mitään toista korvasta ulos. Niin edelleen. Back chat. Tässä teille.